Tervetuloa Hanna Tarot Dream-kanavalle. No niin, katsotaan, nyt meillä on ollut Leap of Faith siellä vahvana hyppy tuntemattomaan. Ja sen jälkeen, mitä nousee? No mitä nousee siitä, että kun me innostutaan jostain? Nousee epävarmuus. Se on ihan luonnollista. Täällä on nyt todella paljon isoja epävarmuuksia. Eli täällä on pohjakortiksi jäi lanttien nelonen. Tämä on niinku sellainen, tämä on kontrollia. Tämä on siis, sä haluat pitää vanhasta kiinni. Sä pidät sitä, sä oot tuolla lukkojen takana ja sulla on tää sun niin kutsuttu talo, mikä kuvastaa siis sinua itseäsi, niin sä pitelet sitä sylissäsi kuin hellästi kuin pientä lasta. Ja vähän sillä tavalla niin kuin sä oot tuolla aidan takana. Joo. Täysin luonnollista. Ja niin kuin siis muutenkin. Nämähän on nyt sitten kollektiivisia tulkintoja, eli ota mikä resonoi ja jätä mikä ei. Mutta tämä on tämä tulkinnan pohjavire, sun sydämen pohjavire. Suuri kontrollin tarve, varautuneisuus, pidättyväisyys, vähän siellä niin kuin poterossa oleminen. Ja oo ihan rauhassa poterossa. Joo. Se on niin kuin, silläkin, että me tavallaan niin kuin koetaan negatiivisia tunteita, kokemuksia tai epävarmuuksia, niin sehän on aina lahja. Se on lahja. Se pointtaa sulle siinä, missä sulla on niin kuin, missä sä voit tavallaan niin kuin minkä sä voit tuoda itsellesi näkyväksi. Mä en koskaan ajattele sillä tavalla, niin kuin, että tuomitsevuutta tai niin kuin sitä syyllisyyttä, tai että syyllistetään siitä, että no nyt sä oot täällä poterossa, niin nyt voit huonosti sen takia, koska ajattelet näin ja näin. Ei ikinä. Ei siis, yrittäkää päästä sellaisesta ajatuksesta pois, että teissä olisi jotain vikaa. Nimenomaan, kun teissä ei ole mitään vikaa, vaan te toimitte tällä tavalla sen takia, että siellä on jotkut defenssit tullut päälle, siellä on joku mekanismi, mikä yrittää suojata sua. Tämä on ihmisyyttä. Ja nyt kun me ollaan tavallaan niinku tässä maailmassa, meidän tarkoitus on tietyllä tapaa niinku mennä sellaiseen ihmisyyden aikaan, jossa me tavallaan niin kuin ihmisinä pystytään elämään täällä maaplaneetalla näiden kaikkien tunteiden ja kokemusten ja kaikkien kanssa, niin tämä on hirvittävän niin kuin inhimillistä, että meillä on pelkoja, me ei nähdä, me koetaan suurta epävarmuutta. Täällä on siis ensimmäinen kortti, mikä täällä nousi, niin maaljojen feminiininen kuningas. Ja kattokaa tätä. Hän on täällä, hän seisoo siellä tunteiden valtameressä, hän päästää laivoja läpi, hän ohjaa, hän on tällainen niin kuin, sydämen lähettiläs. Johtaja, jolla on, niin kuin, sekä feminiininen ja maskuliininen tasapainossa. Ja johdetaan tavallaan sillä, niin kuin mä aina puhun siitä niin kuin lempeydestä. Lempeys ehkä tarkoittaa, että jos niin kuin, puhutaan vaikka maskuliinisuudesta, niin lempeys on lempeyttä, ei sitä tarvitse tulkita. Mutta tavallaan niin kuin sillä tavalla ottaa se ihmisyys huomioon. Ja ottaa sen huomioon, että meillä on kaikilla erilaisia epävarmuuksia. Meidän täytyy kohdata ihmiset tavallaan niiden, että jos siellä on epävarmuuksia, niin me kohdataan niitä ihmisiä sillä hellällä tyylillä. Mutta täällä on tosi vakaata. Tämä on emotionaalista kypsyyttä, intuitiivisuutta, pehmeätä johtajuutta, sydämen viisautta.
sydämen viisautta. Hän viisaasti ohjaa näitä laivoja täällä. Ja nyt kuningas on aina sitä toimintaa. Eli tavallaan, niin kuin, että kun sä toimit sun elämässä, niin ajattele, että sä toimit tällä tavalla. Sitten täällä on feminiininen hallitsija, on nurinpäin, käänteisenä. Tämä on nyt ihan kenallaan täällä, ihan päälaillaan. Eli tavallaan niin kuin kun hallitsija on aina niin kuin rakenteita ja sitä, niin kuin, että pidetään muut turvassa tai tuodaan niin kuin sitä sellaista niin kuin vakaata johtajuutta, niin tämä kuvastaa sitä, että sulla on niin kuin ehkä kontrolli kadonnut tai sitä on liikaa. Eli nyt kun täällä on, niin kuin, että täällä on miekkojen kakkonen, että tavallaan side on silmillä, hattu on silmillä eikä oikein nähdä, niin ja täällä on tämä kontrollin kortti, tämä lanttien 4, niin tämä kuvastaa mun mielestä sitä, että siellä on liikaa kontrollia, että sä pyrit pitää niin kuin kiinni vanhasta kontrollin avulla. Ja täällä on niin kuin epävarmuutta niin kuin siitä suunnasta. Ja silloin, kun sulla on epävarmuutta suunnasta, niin sähän luonnollisestikin lähdet tavallaan niin kuin oikaisee sitä kontrollin kautta. Siis se on täysin luonnollista. Ja tämä on myöskin sitä, niin kuin, että ehkä sä oot huomannut tämän feminiinisen maskuliinijohtajuuden itsessäsi, mutta sä oot vähän epävarma, että miten sä otat sitä niin kuin käyttöön. Sun ei tarvitse tietää. Siis sehän se on, että jos sä koet tällaisia epävarmoja tunteita, kun täällä on tätä johtajuutta ja täällä on tätä eteenpäin menevää. Ja tavallaan se, kun mä puhun johtajuudesta, niin mä en puhu mistään, niin kuin, että sä oot nyt jonkun yrityksen, niin kuin suuryrityksen iso pomo, ei ole kyse siitä. Saatat olla kyllä, en sitä niin kuin sitäkään en väitä, mutta se, että me otetaan johtajuus siitä meidän itsestä ja siitä, että keitä me ollaan ja että me seistään vakaasti sen meidän sisäisen näkemyksen edessä. Niin sulla on epävarmuuksia siihen liittyen. Ja tavallaan sulla on vähän se sisäinen voima saattaa olla vähän tukahtunut. Joo. Ja sit kun täällä on tää miekkojen kakkonen, niin sä et oikein näe. Sä et tiedä, että oikein että no mitä nyt? Mitä? Mutta tää vaatii uskallusta. Voi ei, lanttien feminiininen kuningas. Siis tosi paljon nyt tätä johtajuusenergiaa on täällä. Ja tämä on tällainen, joka, tiedätkö, auringonkukan lailla ottaa sen johtoaseman siitä omasta elämästä, konkreettisesta elämästä. Eli kun täällä on maljojen kuningas, feminiininen kuningas, niin hän on tunteet ja empatia. Lantit on sitten sitä näkyvää maailmaa, maadottumista, sitä, että miten sä tuot tavallaan sitä sun johtajuutta ja sitä oman voiman ottamista, miten sä maadotat. Niin sä maadotat sitä näillä ominaisuuksilla. Siellä on struktuuri, siellä on rakenne, siellä on tavallaan sä kävelet tavallaan siellä sun omalla maalla. Kun sä kävelet, niin sä kävelet turvassa. Sitten meillä on miekkojen kuningatar. Tämä on tämmöinen raivorehellinen. Tämä on nyt ominaisuutta, että kun kuninkaat on sitä toimintaa, eli toimi lempeästi sekä johdonmukaisesti. Ja se ominaisuus, mitä sä tarvit raivorehellistä näkemystä tähän sun näihin pelkoihin. Ja tähän, että mistä sä pidät kiinni. Sitten se lähtee aukeaa se side sun silmiltä. Hattu nousee pois silmiltä ja sä näet. Ja sä voit olla tässä ihan rauhassa. Sun ei tarvi, jos sä koet epävarmuutta, niin sun ei tarvi väkisin pakottaa itseäsi
niin kuin johonkin toiseen moodiin, vaan ajattele, että nämä tavallaan niin kuin rajoitteet ja rajoitukset, ne kertoo sulle tarinaa sieltä sun sisäisestä maailmasta. Ja tämä on tärkeä viesti. Tämä on tosi tärkeä viesti, että sä hyväksyt itsessäsi sen, että okei, olen kontrolloiva, ei ole rakennetta, olen epäileväinen, epäröivä, oon siinä epäröinnin energiassa. Se ei lisää sitä sun epäröintiä, vaikka sä nyt siinä jumittaisitkin jonkun aikaa. Sitten kun sä haluat nähdä rehellisesti sen sinne sun sisälle, niin se lamppu syttyy sieltä, koska täällä on taikuri, the magician. Sä itse luot sun todellisuuden sillä tavalla, että sä katot itseäsi rehellisesti. Sä näet tavallaan se sun polku avautuu sulle sieltä kyllä. Ja se, että sä oot siellä tavallaan sellaisissa epäröinnissä, niin oo vaan. Epäröi niin kauan, että se selkeys tulee, koska se selkeys sulle kyllä tulee sieltä. Ja tämä on niinku sellaista, että tämä tulee täysin sen sisäisen työskentelyn kautta, kun sä työskentelet itses kanssa. Täällä ei oikeastaan ole mitään semmoisia ulkoisia. Tämä taikurikin on semmoisen sisäisen työskentelyn kortti. Täällä ei näy niinku semmoisia ulkoisia merkkejä laisinkaan. Sä pitelet taikurin hattua ja sieltä tulee ulos sitä sun suuntaa kyllä. Kun sä katot ittees rehellisesti, vähän niin kuin älyllä. Joo, arvatkaas minkä takia tää on vaikeeta. The world. Tää on maailma ja tää kertoo aina sellaisen ison syklin niin kuin päättymisestä. Sulla on se vanha kuollut. Sun vanha sykli on kuollut. Sä oot vähän semmoisessa välitilassa. Sä et näe. Sä oot tarkoituksella sellaisessa niin kuin tilassa, että sä et näe ja sun ei kuulukaan nähdä vielä. Sä tuut kyllä näkemään maadottumalla, ottamalla ne sun tunteet. Eli tunteet ja järki tavallaan niin kuin siihen samaan. Rehellisyys. Rehellisyys niitä sun rajoitteita kohtaan ja armollisuus. Olkaa itsellenne armollisia. Te olette näitä taikureita. Mutta kun mä aina puhun siitä, että ne pitää ne pimeät puolet valaista sieltä, eli epävarmuudet, kontrolli, epävarmuus hallinnasta, tässä on liikaa kontrollia. Joo, että sulla on nyt sä pitelet liikaa kiinni. Kontrolli perustuu aina johonkin turvattomuuden tunteeseen. Miksi me kontrolloidaan? Siksi, koska me koetaan turvattomuutta. Sieltä on sulle ihan täysin niin uusi suunta, uusi maailma avautumassa, että sun kuuluukin vähän olla jumissa. Oo siellä ihan rauhassa. Se sun maailma avautuu kyllä. Ihanaa viikonloppua kanavalaisille. Tulee tällaista heavy settiä nyt täältä.